Suomi ehti Ahvenanmaalle sekunneista riippuneessa kilpajuoksussa, Mäkiluodon tykit upottivat aluksia Suomenlahden pimeydessä, ja sitten tapahtui tragedia, joka järkytti koko kansaa. Ilmarinen katosi mereen 7 minuutissa. Tämä on yksi jatkosodan uskomattomimmista ja vähiten kerrotuista tarinoista, eikä tätä kannata jättää näkemättä. On tärkeää huomioida, että operaatio Kilpapurjehdus tapahtui ennen jatkosotaa. Kuitenkin operaatio oli merkittävä tapahtuma Suomen merivoimilta, joten otin sen tähän videoon mukaan. Kesäkuun 22. päivän vastaisena aamuna 1941 Itämeri näyttää vielä tyyneltä. Mutta pinnan alla jännite on käsin kosketeltava. Suomessa tiedetään, että Eurooppa on aivan uuden sodan kynnyksellä. Ja jos Neuvostoliitto päättäisi iskeä ensimmäisenä Ahvenanmaalle, seuraukset voisivat olla kohtalokkaat. Ahvenanmaa oli ollut demilitarisoitu jo vuodesta 1921. Kansainliiton päätös oli pitänyt saariston aseettomana vuosikymmenten ajan. Mutta nyt maailma oli muuttunut. Talvisodan jälkeen Neuvostoliitto hallitsi Hankoa ja Viro oli puna-armeijan miehittämä. Yhtäkkiä Ahvenanmaa ei enää ollut syrjäinen saariryhmä, vaan avain koko Suomen länsirannikon turvallisuuteen. Suomen johto ymmärsi vaaran, mutta haluatko sinä nähdä enemmän kuin muut?